Joo, hyvä. Täällä. Olisiko? Vierailla, juu. Nimenomaan vierailla. Joo. Mä voisin sitä tempoa, sitä englannin setteriä mukaan vielä. Jokohan ei Ja ihan just, jos niinku harjaa, niin pitkälti Joo. No niin. Haju. Aina pitäisi sitä hakea, niin jos niin pitäisi hakea niin se koira. Niin Tuohan eri meininki. ei kun ei se aina ole Ei ole. sama. No nyt jos on Menee ihan eri paikkaan, niin voi eri kouluun. okei, se Meillä on ihan täysin kouluun. No vaan aika tehdä ne tiuket silleen, että jos se oli tuttu koulu. Eihän se lähti mihinkään. Se meni niinku 5 metriä. Sama 500 koira 500 tuli. Joo. Ja se ei etsinyt mitään. Mä luulin, että okei se ilman se tyhjän tälleen. Niin. Ja sit tuli ensimmäinen ukko-auto tyhjä, niin se lähti niinku sieltä tonne. Joo, okei. Varmaan jälkikukaan erilainen. Joo. No niin, se lähti etsiä sitä, että ei se paljon kovempaa. Ai Toko etti tämän ransuja vai? Joo. Joo, no niin, ei löytynyt. hyvä. tyhjä tuli. Koton sit varmaan. Ei ollut näillä monta. Liedon suunnata. Ei. Tuoksi. Joo, vähän kaukaa. Mut just et se on niinku pussissa ja vielä pussissa. Joo, se täytyy olla. Ja vielä sitten vaikka yhdessä pussissa. Joo, jossa kaikki. Mä en koske niihin. Niin, yritetään sillä estää, mutta Ulkokailla ei ole hyvä, koska se on saman perheen kuin jojo. Vai onko sillä saa No kyllä sitäkin voi. sehän on aina sekaahan Niin, juttu. sekaahan. Joo, niin sitä voi tehdä paljon. Ei Niin. täällä tai sitten voi tehdä. koska mä nyt just rimmaan. Voihan tehdä vaikka niin, että te olette treeneissä ja käytetään sitä utuunpajua. Tai tehdään niistä sekaahan. Sekahan. Ja sit näytetään se jojo. Niin, Ja sitten annetaan haju. Joo. Ja koira kertoo, onko se toinen täällä. Tai sitten tehdään toisinpäin, että Koska niinhän meidänkin on tyhjä. näytteet on aina. Ja, joo. Samasta Sen pitää ilmasta tyhjä. Ihmisistä koirista. Tai ne sitten on pitää aina hakea jojo. Niin. Riippuu vähän tehtävästä. Joo, ja siinä on ehkä vähän tulee kierroksia, kun on sama perheen koira kuitenkin. Niin semmoinen Niin. leifti ilmaa ja kauhean pulina kuuluu. Joo, ei tuo haittaa. Kaikki menee nauhalle. Joo, kaikki menee tonne livenä tonne Niin. suoraan YouTubeen. YouTubeen. Voisi silleen olla, että esimerkiksi meillä tulisi Usva Naapa ja meidän kissa ja Usva ja Naava olisi Jatketaan. paikalla, kissa ei. Että voiko kissa ja koira Jatka. sekoittaa. Onko se? Aivan vaan. Sä jätät Leif tänne tämmöisiä Hajumerkkejä. ripotteleet matkalle. Ai mä tiputtelin jotain. Choco 10/24. Ai, se oli chocohaju. Okei. Laitaks mä sen taskuun? Laita taskuun, joo. Kunnollinen se No kahvio, niin, jos jatka. siinä on 2 teidän koiraa ja kissa. Niin, jossain on perheessä voi olla 4-5 koiraa. Sitten näytetään ne 2 koiraa ja sitten etsitään sitä kissaa, niin sehän on niinku... Ne on oikeasti reaalitilanteita. Kyllä. Just näin. Niin se on kyllä muuten ihan totta. Joo. Ja jätteiden jälkeen pääsee kissatreneihin. Joo. Se on se kissa on semmoinen mysteerio kyllä mun koirille, kun ei niillä ole ollut mitään kontaktia. Mutta siis jojo on Se voi olla hyvin mielenkiintoinen ja mielekästi. jojo on Yllättävän paljon koirat tykkää hakea kissoja. huoneessa ja ihan rauhallinen ja näin. Mutta nyt sitten Utun kanssa niin naapurissa siellä Mustapuolueen kanssa on kissoja. Niin Utu reagoi niin voimakkaasti ja mä huomasin, että jojokin alkaa reagoida. Silleen, mikä mun mielestä ei sillä ole mitään hyvää tai etsintääkin. Et mä odotan ihan innolla paljon näkemään. Jatketaan. Pitäisikö sun jotenkin tiedottää sitten niitä, Joo. kun ne on nätisti, niin Kyllä, joo. Kyllä. Ja sille ei jäädä yksitellen lenkittää. Mutta ne on, siis ne kissat on ottaneet myös sen mun talon pihan niin kuin ajan myötä. Se ne on siis niin tosi Joo. lähellä. Tulee niitä tavallaan niitä reviirille. Joo, kyllä. Et se on niitä semmoinen. Tosi uteliaan, kun ei se vertailla kaupunkiin. Kiva. Jatketaan. Jatka töitä. Jatka töitä. Kivat nuo pienet askellukset. Jatketaan. Jatketaan. Ei oo mitään. Jatka.
Näin, kun tulee, niin antaa hajuu vaan tarjoa, niin oli muuten, niin tätä saatiin muuta. Kyllä huoli. Kato, me tullaan kohta siihen kohtaan, missä on otettu syliin. Yli, just näin. Alkaa reagoimaan siihen. Jatka teet. Kyllä mä tiedän mitä mä teen, mutta mä haluan nyt vaan muuten vaan sujeilla. Joo, kyllä. Tässä on se merkki, missä on ottanut syliin. Kyllä. Oho, oikein kunnon merkki. Ei me ohi. Ei se paljon vauhtia vaikuta. Eli tässä on tosiaan kannettu. Tässä on kannettu jo Ja ihan loppuun asti. ihan loppuun saakka. Nyt menikin nenämaahan. Kyllä se vähän enemmän maasta hakee, sitten yrittää hakea. Silloin kerran oli vähän lunta, kun rämmyttiin täällä. Jatketaan. Ei se kyllä vauhtia paljon hidastanut toi syliin on tullut. Hyvä niin. Hieman ehkä enemmän pää käy sivuttain. Vähän semmoista niinku pyrkii etsimään sitä. Vähän semmoista enemmän vilkkautta on ton pääkäytössä. Siinä oli siinä Marita auton vieressä siinä penkalla joku dumpannut ihan hirveänä ja kyllä niitä jostain löytyy. Mä en tiedä miksi ne on heikosti. On tullut vähän liikaa. Joo, niin jäädä pystyttänyt siinkin. Siis oli vähän sellainen huonon näköinen, niin ruohoa ja kaikkea vähän niin kuin harakoita tai jotain. Pudonnut kaatuun. Niin, siinä huomataan. Siinäpä oiva kyllä. Joo, tota ei vaan saa auki. Täällä on naulattu kiinni. On naulattu kiinni. Jatka. Silleen Jaha. jotain, mikä pitää tsekata. Kalkatusta olisi kuulunut, Tää saattaa olla. mutta tostahan se. Saattaa olla peuroja. Tässä on hiekkakuopalla monesti peuroja. On, mutta eikö Täällä. se ole se talokin aika vähän tuo suunta?
Se autiotalo. Niin se on, se on tuolla. Joo, siellä voi kyllä asua suojassa. Se on tarkastettu. Siinä on toi pallo vaan. Täällä on pallo. Joo. Joo. Ihana. Niin jää nyt. No ihan vähän vaarallisia. Joo, ja sitten voi mennä isoon korkoon. Niin, aivan mielessä sisään. Mutta mä oon nähnyt videon, oliko se että oli siellä ei ne ole koskaan niin vapaasti saatavana. Niin vaan ja niin kuitenkin, että ei niin ole silleen, että ei ole mitään suuhun, mutta ne on vaan saattaa tehdä niin. Menikö se ovelle vai tuolle tehtävälle? Niin, sitä me Just puhuttiin. mietin samaa. Hyvin tuli Kumman tänne. olit sen? No. Jatketaan. Se otti suunajan tonne. No niin, on vähän sitä. Tää ei aina luonto palata Kävikö ne takaisin. autolla? Eikö ne ollut tosta? Juu, me oltiin tuolla. Joo, Mutta tässä oli, no se on, liisku oli täällä. aivan. Mutta on sen tärskynkin haju. On sitä siellä. Ja antaako käydä tarkistaa vai katsoa mitä Tässä on paljon on nyt, kato raksutus käy. ja nenä käy. Ne. Tai ilmalla koko ajan. Tää ottaa kato tuulen suunnasta hajua. Kyllä. No niin, jatketaan.
Ja tuttu paikka kanssa. Tuttu paikka juokat. Me täytiin tässä kävelemässä tänään häiriön jälkeen. Näytä missä on. Näytä. Missä on? Niin. Tätä sä etit. Tämä se on. Tämä se on. Niin. Alas. Mennä. Jatka. Sitten haastavaa tää, että kun on otettu syliin, niin sitten se on hävinnyt. Että varmaan on sitä hajua kuitenkin tässä ilmassa joka vuonna. Palataan vähän takaisinpäin. Palataan vähän tänne päin. Nyt katso ihan suoraan tuonne. Sinne mennään. No siellähän se oli. Olihan se siellä. Oi sinua epäuskoista. Mikä juttu tää on? Mutta toi